Minä olen Ilkka Immonen, ollaan tällä hetkellä Reborn Gamesin toimistolla Tampereella. Minä olen Reborn Gamesin toimitusjohtaja. Joo, eli Reborn on aikaisemmin tunnettu nimellä Fragment Production, ja Fragment Production on perustettu noin 5 vuotta sitten. Fragmentissa tehtiin Rescue Everyday Heroes-niminen palomiespeli, ja siitä jatko-osa PC:lle, ja sitten siinä tehtiin myös toinen peli sekä mobiilille myös tätä Rescue-franchisea. Ja jossakin vaiheessa noin 1,5 vuotta sitten, 2 vuotta sitten me ajateltiin ja mietittiin sitä, että Fragment Production ehkä nimenä ei kuvastanut sitä, ketä me ollaan, ja siinä ei ollut sitä semmoista tarinaa, mihin meidän niin kuin, jengi olisi voinut samaistua, ja me alettiin miettiä sitä, että me tehdään brändiuudistus sille Fragmentille. Ja jonkun aikaa, kun me oltiin mietitty sen brändiuudistuksen tekoa, niin me tultiin myös siihen tulokseen, että me itse asiassa vaihdetaan koko yrityksen nimi. Tai ainakin katsotaan, syntyykö meillä jotain hyviä nimi-ideoita. Ja kun me tehtiin se brändiuudistus, niin meillä tuli sitten erilaisia nimi-ideoita ja sitten tuli tämä Reborn. Ja me ajateltiin, että se on meille tosi hyvä nimi, koska Fragmentin historiaa ja alkuajoista niin tämä yritys on tosi paljon muuttunut. Tämän yrityksen henkilöstö on vaihtunut ja muuttunut tosi paljon, tämän yrityksen omistus on muuttunut, minkälaisia pelejä me nyt tehdään, se on muuttunut. Me ollaan tavallaan uudesti synnytty, että se sillä lailla kuvastaa sitä. Ja voi sanoa myös, että tämän yrityksen täytyi uudelleen syntyä, muuten se olisi kuollut. Ja siksi se oli niin kuin hyvä nimi. Sitten me toisaalta mietittiin myös sitä niin, että pelien tekeminen on uuden luomista ja joka päivä pitäisi pystyä luomaan jotain uutta, ja me nimenomaan halutaan olla luomassa se uusia pelejä siinä mielessä, että me ei haluta tulevaisuudessakaan tehdä sellaisia pelejä, mitä on jo tehty, vaan pyritään luomaan jokaisen asian ja genreen ja pelityyppiin jotain uutta, mitä ei ole aikaisemmin tehty. Se on hirveän kivuliasta, mutta se on myös hirveän mielenkiintoista. Ja semmoista uudelleen syntymistä niin tarvitsee niin pelialalla toiminen. Ja siinä mielessä mä ajattelin, että Reborn on hyvä nimi pelifirmalle. Joo. Palomies-simulaattori tuli kuitenkin firmalle semmoinen hyvä ponnahduslauta. Miten te katsotte tänään taaksepäin niitä? No, siis ne on tehty silloin siinä ajassa ja niillä resursseilla, mitä silloin on ollut. Niin kuin ylipäätään ajassa, kun katsotaan taaksepäin, niin voi olla, niin kuin, että voi olla ettei tuntee, että häpeää menneisyyttä, mutta ei se minusta niin ole, että tämän yrityksen tarina alkoi niistä peleistä ja niillä sopimuksilla, mitkä liittyi niihin peleihin, ja ne tehtiin siinä tilanteessa niillä resursseilla, mitkä meillä silloin oli, niin hyvin kuin pystyttiin, ja yrityksenä kasvettiin ja opittiin, ja sitä kautta saatiin niin kuin kasvatettua asioita ja ammattimaistettua asioita paljon. Eli mun mielestä ilman niitä asioita ja niitä projekteja ja juttuja, niitä tätä yritystä olisi olemassakaan. Että pitää olla niin kuin ylpeä siitä, mitä on tehnyt. Eikä, vaikka ne pelit ei sinänsä kaupallisesti, niitä on mennyt jotain yhteensä sitä franchisea, jotain ehkä satoja tuhansia kappaleita, niin sinänsä ehkä välttämättä hirveä menestys ole ollut, mutta mun mielestä ei niistä kannata niin kuin myöskään lähteä niin kuin häpeämään sitä, vaan se on ollut meille kasvutarinaa ja osa sitä, ja nyt ollaan tässä ja tavallaan niiden ansiosta ollaan tässä tilanteessa, missä nyt ollaan. Toki meillä niin kuin Rescueen liittyvistä niin kuin latauksista ja ostoista suuri osa taitaa olla semmoisia, mitkä on tapahtunut joku Humble Bundlen tai muun tämmöisen kautta, joka tarkoittaa sitten, että se sinänsä se pelin liikevaihto ei välttämättä hirveä ole. Toki puhutaan sitä pelin liikevaihdostakin varmasti niin kuin useista miljoonista, mutta se voisi olla tietysti paljon suurempi. Mutta niin kuin sanoin, niin ei me sitä yhtään hävetä, eikä meillä ne asiat sillä lailla kaduta, että ne on kaupallisesti onnistunut kuitenkin sillä tavalla ne projektit, että julkaisijarahoitteisesti, kun ne on tehty, ne on julkaiselle pystynyt tuomaan sen rahan takaisin sekä katetta päälle ja hommat toimii kuitenkin sillä tavalla, että sun pitäisi pyörittää kannattavaa bisnestä, niin siinä mielessä niin ne on onnistuneita. Ainahan voidaan olla sitten sitä miettiä, että oliko ne sisällöllisesti ja näin poispäin niin semmoisia pelejä, mutta en mun mielestä niitä kannata yhtään niin hävetä ja miettiä, että niiden asioista ollaan tässä ja ne on ollut hyvä alku tälle yritykselle. Toki paljon kunnianhimoisempia ollaan kuin mitä ne on, mihin ne on tavallaan päässyt, mutta
pitää aina myös muistaa, että kun pelialalla yritetään ja tehdään ja tulee semmoinen tunne, että haluaisi saada niin jutut tapahtumaan mahdollisimman nopeasti ja mennä eteenpäin ja saavuttaa asioita niin nopealla vauhdilla, niin maailma ei kuitenkaan yleensä pyöri niin nopeasti kuin sä itse haluaisit, niin siinä mielessä niin nyt voi sanoa, että ollaan ihan just siinä pisteessä, niin kuin me ollaan ansaittukin. No, se on ollut pitkään meidän kaikkien tekijöiden niin kuin semmoinen pelityyppi, mitä me tykätään pelata ja minkälaisia pelejä me myös halutaan tehdä. Osittain palomiespeleissäkin oli tämmöistä, niin tämän samantyyppisiä niin pelimekaniikoita. Mutta Urban Empire päädyttiin oikeastaan sillä tavalla, että meidän kun tehtiin erilaisia pelisuunnitelmia ja meillä Urban Empiren peli-idean pääosin kehitti Mikko Tyni, joka on historia-fanaatikko, mutta historia-fani. Ja sitä kautta sitten tuli tämmöinen historiallinen elementti tähän peliin ja myös poliittinen elementti. Ja se tuntui myös sitten siinä vaiheessa, kun sitä laittiin, niin kuin sillä alettiin rahoitusta etsimään, että se tuntuu, että se on semmoinen peli, mitä me haluttaisiin tehdä. Ja se olisi semmoinen steppi just, minkä me haluttaisiin ottaa tavallaan pois palomiespeleistä ja päästä sinne niin kuin city buildereiden niin kuin maailmaan niin kuin tässäkin firmassa. Mutta kuitenkin jotenkin erillä tavalla, ettei tehdä sitä samaa, mitä jotkut muut on tehnyt ja ehkä menestynyt siinä, vaan mikä on se meidän oma angle. Ja minusta me löydettiin hyvin, että se on se historia ja politiikka ja tuodaan tämmöinen, niin kuin, että sä oot pormestari siinä pelissä, etkä pelaa semmoisessa jumalamodeissa. Ja semmoisesta niin kuin, ehkä nyt häilyvästi kerrottu, mutta semmoisista palasista se sitten lähti ja sitten siihen jonkun ajan kuluttua, kun oltiin sitä neuvoteltu ja esitelty erilaisille rahoittajille, niin sitten siihen saatiin klousattua rahoitus. Ja peli on tosiaan poliittis-historiallinen kaupunginrakennus, kaupungin city builderi. Kyllä. Ja lähdetään siitä, että ollaan ollaan jonkin suvun päämies vuonna 1820 ja sitten lähdetään vielä kehittämään kaupunkia. Mikä on, millaisilla mekaniikoilla tämä toimii? No, sä valitset siinä alussa tosiaan neljästä eri perheestä se, millä perheellä sä haluat pelata. Jokaisella perheellä on erilaisia vahvuuksia ja heikkouksia ja erilaiset luonteen omaisuudet on erilaisilla perheillä. Ja sä valitset perheen, jonka jälkeen sä lähdet sillä perheellä sitten rakentamaan sitä sinun ensimmäistä kaupunkia. Ja siinä kaupungissa sä aloitat ihan kaavoittamisella ja pyrit rakentamaan sinne sanotaanko elinvoimaisen yhteiskunnan semmoisilla parametreilla, niin kuin sä itse haluat, mutta sun pitää tehdä se kaikki yhteistyössä sillä tavalla, että sun pitää pelaajana pystyä niin kuin viemään läpi monet sinun päätöksistä valtuustossa, joten sun täytyy luoda valtuustossa eri poliittisiin puolueihin liittolaisia, toki joidenkin puolueiden kanssa oot sitten napit vastakkain, niin kuin asiaan kuuluu. Mutta jotta sä saat sen asian sinun kaupungin kehittymään niin kuin sinua miellyttävällä tavalla, niin sulla täytyy olla niin kuin, tuntuma siitä, että sä saat sillä valtuustossa ne asiat menemään läpi. Eli alkuvaiheessa lähdetään rakentamaan tämmöistä niin kuin suhdeverkostoa siellä valtuustopuolella ja viemään tiettyjä asioita läpi, jotta ne sitten ne kaupungin eri kaupungin osat lähtee kehittymään ja sitä kautta kun ne kehittyy, niin ne tulee tuomaan sitten uusia haasteita sulle pormestarina, kansalaiset ja yritykset ja niin poispäin. Ja aika kehittyy ja teknologia kehittyy ja maailmalla tapahtuvat myllerrykset vaikuttaa ja näin poispäin. Eli tuommoinen on suurin piirtein se, niin kuin se alkuasetelma ja mistä lähdetään liikkeelle. Me uskottiin siihen, että City Buildereita on ollut pitkään ja mekin ollaan pelattu paljon City Buildereita jo nuorena ja nyt tässä iässä kun ollaan, niin jos katsoo vaikkapa sosiaalisen median feedia tänä päivänä meillä meidän ikäisillä ja näin poispäin, niin politiikka varsinkin on hyvin läsnä ja jokaisella ihmisellä on jonkunlainen mielipide siihen politiikkaan ja sitten historia niin kuin yleismaailmallisesti teemana on kiehtova ja mielenkiintoinen ja tarjoaa niin kuin erilaisia mielenkiintoisia pisteitä, ei pelkästään pelaajille, niin kuin tämmöisille traditionaalisille pelaajille, vaan myös niin kuin yleisölle, joka ei ehkä traditionaalisesti pelaisi tämmöisiä pelejä. Niin kuin esimerkiksi me ollaan testattu, niin jotkut pelaajat, jotka ei koskaan Steamista peliä ladannutkaan, esimerkiksi jotkut naiset ja
ei ole tuota City Buildereita pelannut, tätä historia teemavetoa heihin niin kuin vahvasti. Niin tuota, siinä me ajateltiin, että okei, City Builderit on hauskaa pelata, mitä jos tuodaan siihen tämmöisiä elementtejä, mitkä sitten tämmöisiä näin 25-40-vuotiaita ihmisiä tai näin poispäin kiehtoo. Ja ajateltiin, että tämä voisi olla semmoinen, kuin että ehkä kuin keskittyä jonkun yksittäisen rakennuksen nyansseihin. Niin ajateltiin, että no, politiikkahistoria tarjoaa semmoisen mielenkiintoisen pelikentän, missä voisi olla monelle niin kuin kaikenlaista. Se nyt ei varmaan ihan päästä sille värikkyyden tasolle politiikassa, kuin lähdetään juttelemaan vaikka tunnelista tai ratikasta tai länsimetrosta, mutta kuitenkin. Kyllä sinne päin. Kyllä me ollaan otettu paljon niin oikeasta maailmasta niin asioita, joita me käytetään siinä kielenkäytössä, mitä siellä tapahtuu siellä valtuuston ja poliittisten puolueiden kanssa neuvoteltaessa, mutta tuota, tietysti sitä mukaan, kun me ollaan tätä peliä tehty ja seurattu sekä Tampereen kaupungin tuota, valtuustoa aina silloin tällöin, kuin myös maailmanlaajuisesti niin kuin erilaista niin kuin poliittista keskustelua, niin kyllä se vaan niin on, että tämä poliittinen niin kuin koneisto tarjoaa kyllä todella paljon materiaalia, ettei sitä kaikkea pystyisi peliin laittamaan. Jos olisi itä-eurooppalainen poliittinen simulaattori, niin välillä sitten tulisi beat em up sinne väliin, että meneekö tämä päätös läpi vai ei. Kyllä. Joo, ja tämä historiapuoli. Eli peli surffaa hyvin vahvasti historian päällä, että siellä tulee todellisia tapahtumia, todellisia päätöksiä, todellisia poliittisia aaltoja, mitkä vaikuttaa sitten pelin tapahtumia, niihin pitää reagoida. Kyllä. Tulee erilaisia kriisejä, tulee sodat, tulee muita asioita, tulee naisten äänioikeus ja niin poispäin. Näitä asioita siellä on satoja, ellei tuota, enemmänkin. Ja tuota, nämä tämmöiset yleismaailmalliset asiat sitten vaikuttaa sinun kaupungin poliittisiin päättäjiin, koska paine tulee esimerkiksi talouskriisin tai öljykriisin aikana. Se tulee vaikuttaa myös sinun kaupungin talouteen ja sitä kautta sinun puolueiden päätöksentekokykyihin tietyissä asioissa ja näin poispäin. Sitä on tosi paljon meillä sitä historiaa. Ja sen lisäksi myös tämmöiset keksinyt, mitkä tulee siinä. Nämäkin on niin kuin historiasta tuttuja ja pystyt jonkun verran pelaajana vaikuttamaan siihen, millä tavalla meet eteenpäin niin kuin näiden keksintöjen suhteen. Mutta kyllä joo, historia on vahvasti läsnä. Mainitsit, että historian tutkimuslaitoksen kanssa on mietitty näitä. Joo, meillä on historiassa pääaineena lukeneita henkilöitä ollut tässä projektissa mukana 3. Ja sitten me ollaan tehty Oulun yliopiston historialaitoksen kanssa yhteistyötä tässä pelissä, että tuota, on koetettu löytää niin kuin sitä faktapohjaa tälle pelille, mutta ei toisaalta kuitenkaan haluttu tehdä semmoista, että se olisi ihan niin kuin nörttihistoria tämmöinen simulaatio, vaan on sitten sävytetty niitä. Meillä on ollut hyviä kirjoittajia tässä mukana ja koetettu saada niistä kerrottua niitä asioita hauskalla tavalla. Toki historiasta löytyy ihan jo hauskoja asioita niin kuin itsessään, ettei tarvitse siihen enää päälle paljon kirjoittaakaan, mutta tuota, kuitenkin koetettu miettiä sitä niin, että meillä on faktapohja olemassa, mutta tässä tehdään kuitenkin viihdettä ja koetetaan saada sitten niin kuin viihteen keinoin kerrottua niitä historiallisia asioita. Millä tavalla näitä historian mullistuksia on katsottu sitten pelin mekaniikkojen kannalta, että miten niitä on saatu mietitty ja sorvat, että mikä toimii pelissä? No joo, siis sen perustana tietysti on hirveän hyvä pelitiimi ja hyvät henkilöt tekemässä peliä ja me ollaan onnistuttu siinä, että meillä on ollut tosi intohimoiset ja tuota, osaavat henkilöt suunnittelemassa sitä ja samalla aikaa he on ollut myös niin kuin hyvin tietoisia ja tuota, kokeneita tästä historiapuolesta ja se valtava määrä dataa ja tietoa, mitä meillä on tullut niin kuin historiallisesti liittyen tähän peliin, niin sitä on pystytty sitten vähän katsoa, että mikä sopii ja mikä ei sovi. Eli tavallaan tuohon kysymykseen tai tuohon ajatukseen se tiimi on se vastaus ja miksi siinä on niin onnistuttu on se, että meillä on ollut se jengi todella innoissaan tästä pelistä ja näin poispäin. Mä oon pelannut itse tuota peliä nyt 8 kuukautta ja sitä tulee pelattua itse sillä lailla, miten itse pelaisi. Että ehkä Jussilta voisi kysyä sitä. Siihen mikä on tulee hurjin, mitä sä oot tehnyt tai sinun näköisin, mitä sä oot? No minun suurin haaste tai
mulle niin kuin vaikein asia tässä pelissä, ei siis pelin vaikeustasona, vaan niin kuin itselleni vaikea asia on se, kun pitää lähteä verojen kanssa toimimaan. Ja kaupunki tuo tietynlaisia haasteita. Sitten sä haluat kaupunkia kuitenkin kehittää sillä tavalla, että sun kansalaiset on siihen tyytyväisiä. Toisaalta sitten kansalaisten täytyy saada töitä ja yritysten täytyy olla tyytyväisiä, jotta yritykset pystyy kannattavasti toimimaan. Ja näiden asioiden kanssa tasapainoileminen on mulle semmoinen, itselleni ollut semmoinen niin kuin jatkuva niin kuin haaste, että sielussa yrittäjänä, niin sielussa aina kirpasee, kun yritysvero joutuu nostamaan, mutta toisaalta sitten myös niin kuin, sä et voi kansalaisia verottaa kauheasti, että se pysyy se kaupunki elinvoimaisena ja ihmiset tyytyväisenä. Et se on moniteräinen juttu ja se on mulle se balansointi, niin on se oikeastaan se mielenkiintoisimpia haasteita, mitä siinä pelissä on. Siihen päälle sitten kaikki muu, mistä aikaisemmin on puhuttu, mutta tuo on se itselleni se semmoinen, mikä aiheuttaa joskus vähän niin kuin harmaita hiuksia. Joo. Kun me luodaan tässä pelissä näitä kaupungin osia ja sitten käydään valtuuston niin kanssa tiettyjä asioita läpi, että ne menee siellä hyvin, niin nämä kaupungin osat on semmoisia, mihin pystyy vaikuttaa ja pitääkin vaikuttaa. Että enemmän kuin että mietitään, että mitä yksittäiset rakennukset tässä pelissä on, niin me mennään pormestarina ja katsotaan kaupungin asia, että hei, tähän kaupungin osaan mä haluan tämän ja tämän verran asukkaita tai asuintilaa ja sitten tämän ja tämän verran täällä voi olla vaikka ravintola tai muuta niin kuin kaavoitettuna ja sitten erilaisia yrityksiä tai tehtaita tai näin poispäin. Näitä tämmöisiä niin kuin erilaisia mittareita, niihin sä pystyt vaikuttamaan aika paljon ja miettiä sitä, että millä tavalla sä haluat niitä tehdä. Ja niitä sä joudut myös muokkaamaan pelin niin kuin, edistyessä. Et kun se kaupunki kehittyy, niin sun pitää niin kuin miettiä, että millä tavalla se, niin kuin, se kaupunki elää siinä sen muutoksen mukaan. Ja sitten sulla on näitä erilaisia kaupungin osioita sitten todella paljon, joita sä sitten katot pormestarin näkökulmasta. Siis yksi suuri muutos siinä pelissä on, että kun sun yhteiskunta kehittyy, aika menee eteenpäin ja tulee erilaisia vaatimuksia tulee ihmisille, kaupunki kasvaa, väkiluku kasvaa, tulee ensimmäinen maailmansota, toinen maailmansota, ne kaikki vaan öljykriisi, tämmöiset asiat vaikuttaa, eli sä aloitat aika pienestä pikku kaupungista Keski-Euroopassa, niin sulla kasvaa se kaupunki kuitenkin tämmöiseksi isoksi metropoliksi. Ja sitä kautta niin sulla tulee erilaisia haasteita ja niitä tulee todella paljon. Eli se intensiteetti, mikä siellä oppovaiheessa niin on, niin huikea verrattuna siihen, millä tavalla se on sen pelin aloittanut.